Kamera toimii ja kuskit on valmiina. Kuulittako? Joo. Lähtöselvitystä tehdään. Se on hyvä, kun otetaan 3-4 lähtöä, niin päästään varmaan lähteen. Jaskalta puuttuu vielä vähän toisesta jalasta polvisuojaa. Sillä tämä tästä iloksi muuttuu, kun päästään tuonne hissiin. Jaa, välietappi. Ensimmäinen hissi nousu. Vedetäänkö me tästä tämä? Juu, vedetään toi mutkapätkä. Joo. Tämä tuli se väärä hissi, kun tultiin. Juu. Se väkeä meni siihen toiseen. Juu. No mennään tästä alas. Joo. Mennäänkö tuota... Tosta, no tietysti ei ole muuta vaihtoehtoa vaikka. Kyllä vai tässä on aika monta vaihtoehtoa, taitaa olla tyttökin. Voitaan nyt mihinkä osutaan sitten. Hyvin tuulee. Näköala on kyllä ihan jee. Mikähän? Tää on sininen, toi on punainen. No. Olisiko syytä mennä vielä sinistä? Joo, no, johonkin vaan. Mennään sinistä. Lilla bloota pitkin varmaan. Ei yhtään tiennyt mitä kukkulan toisella puolella. Karun näköistä maastoa on meillä nyt kyllä. Joo. Ei muuta kuin Easy Riderille. Easy Rider. Se on sini. Sinne meni. Mä menen vähän aikaa edes, saatte mennä kohta. Tänne vissi. Vähän karumman näköistä. Bolgu.
tulee kyllä aika lailla. Vie kyllä sivulle hyvä. Jatketaan!
perkeleesti, että ei oikein tiedä kuinka ei. Joo, perää. Ennen kuin se lähtee jo ihan väärille reiteille. Hop, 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 hop. Mä kuvasin kyllä. Se olikin vähän. Marko, kyllä on takarengas aika. Juu. Wow. Ei
Se tuo? Taitaa. Näkymät on kyllä komeet. Mä oot haluut mennä edellä. Meneekö sä edellä? Mä oot tuo. Kun et vaan mene liian lujaa sit. Täytyy vaan muistaa, ettei tuu liian perseessä kiinni. Tää voi tulla kyllä kaikkea yhtäkkiä näistä. Pitäisikö venailla tässä hetki? Joo. Hukattiin meidän Easy Rideri. Mennään nyt tänne sitten. Joku monstruu. Missähän kohtaa me mentiin harhaan? Vähän hypätä pidemmän.
pitkään jyystö on. Wow! Joo, ei nata. Voi olla, tulee vähän hiljempaa. Alko näyttää siltä. Okei. Okay. Aika. Joo. Jaha. Kyllä, mä näin, se kääntyi tänne kyllä. Joo, mutta kun tässä mä haroin nyt. Oh, juu. Ei tässä hirveästi hypit. Joo, no niin. Vitsit! Ettekö yhtään tiedä näistä, että mitä tuo takana on? Menikö se?
Sä joit eilen sen yhden oluen, niin mä tulin känniin. Tänään. Ei saakeli. Oho. Niin on, tonne se menee juu, mutta kumpaanko? Oho. Aika viidakko oli tossa. Kokeili vaihtaa toista jalkaa eteen, niin ei tuu mitään. Kokeili vaihtaa toista jalkaa eteen, niin on kyllä vaikee. Pitäisikö rahaa venata Markkoon? Joo. Normisetti ja normisetti. Siinä on tyylipuhdasta pumppaamista. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1.